Sä näet pintaakin syvemmälle, sä viet mukaan, saat minut uskaltamaan sunkaan niin vaarallisesti. En oo koskaan mä sukeltanut veden pintaa. Keihään lailla alkoi hahmosi jäntevää, sulavaa, varmaa, vakuuttavaa, vaikuttavaa, vahvaa. Niin sä viet varmalla otteellasi aina vaan kauemmas rannan turvasta ja mua uimaa ja pelottaa, mut siinä sun äänes mua rauhoittaa. Sä saat mun salaisen voiman nyt heräämään. Enää en tahdo piiloon mä juosta, en aina takertua. Päästän irti nyt, aion karata. Kuuletko, kun veden alla mä huudan ääneen sen kaiken,
oli ihana kuunnella teitä äsken ja mä mietin, että tämä on hirveän kiva paikka, tai ainakin niin kuin kuulijalle katsoa teidän esiintyvän, koska jotenkin musta tuntuu, että tässä tämän Chiharu Shiotan lankalabyrintin keskellä niin on kauhean tiivistynyt ja semmoinen lämmin tunnelma. Miltä se tuntui niin kuin soittaa laulaa tässä? Oliko se erilaista kuin yleensä? No samat fiilikset. Tämähän on todella inspiroiva tila. Siis mä ensimmäisen kerran, kun mä tähän tilaan kävelin, niin mä olin tosi vaikuttunut. Ja tässä on jotain niin kuin just lämpöä, kun on punaista ja punainen on lämmin väri ja sitten tämä tämmöinen, niin kuin aikaisemmin sanottu, tämmöinen kohtumainen niin kuin pyöreä tila. Ja täällä on, joo, tää niin kuin on jotenkin mielikuvitusta ravitseva paikka. Joo, mulla tuli mieleen joku semmoinen rihmasto ja tässä oli turvallista ja sitten jännittävä akustiikka. Ja aina se esiintymispaikka ja toki sitten yleisö, akustiikka, vuorokauden aika, kaikki vaikuttaa kaikkeen. Että tällä oli hirveän suuri merkitys ja mulle tuli se ennen kaikkea sellainen orgaaninen, turvallinen olo. Ja mä oon todella vaikuttunut tästä teoksesta. Mä voisin ihan hyvin jäädä tähän vähäksi aikaa. Niin, tänne tulee semmoinen fiilis, että tänne haluaisi viedä hengailemaan. Niin. Täällä on ovia ja tietenkin musta tuntuu, että Chiharu Shiotalle se on ollut tärkeä semmoinen niin kuin, tavallaan, että sä itse saat avata niitä ovia tai katsojat saa tulla ja sulkea niitä tai kulkea mistä ne haluaa, mutta jotenkin ehkä samalla niin kuin, ehkä tässä on jotain semmoisia ihan selkeitä viittauspisteitä niin kuin ihmisen sisäiseen maailmaan, johonkin ihmisen sisäisiin oviin, että joskus niitä on helpompi avata ja joskus vaikeampi. Musta tuntuu, että musiikki on mulle ehkä kaikkein rakkain taiteen laji sen takia just, että musta tuntuu, että siinä on joku semmoinen suora yhteys johonkin tunteisiin. Ja tuntuu, että nyt kun mä kuulin tässä Chiharu Shiotan installaatiossa teidän musiikkia, niin siihen tuli joku ihan uusi sävy ja musta tuntuu, että yksi ihan uusi ovi aukesi. Ihana kuulla. Kyllä se tekee siitä toisinpäinkin jotenkin siihen musiikin esittämiseen tuo sen toisen ulottuvuuden, kun on tämmöisessä ympäristössä. Joo, tämä paikka jotenkin kuvaa mulle hyvin sitä, että mä usein vaivun esiintyessä, kun pitäisi esiintyä yleisölle, niin mä unohdan niin kuin esiintyä, vaan mä menen sellaiseen johonkin omiin ajatuksiin ja sisäiseen maailmaan, mikä musta tuntuu, että mulla on ollut aina hirveän voimakas pienestä asti. Mä kommunikoin niin kuin sieltä käsin ja se on paljon semmoinen oikeampi Jarmo. Ja usein sitten sen keikan jälkeen tai esityksen jälkeen mulla on vähän hämmentynyt olo, jos mä tapaan sit niitä ihmisiä, koska mä oon tavallaan avannut oven sen paikkaan, mikä on vähän sellainen salainen paikka. Sen sijaan, että mä olisin ollut jotenkin tietoinen, että nyt minä esiinnyn ja minä tietoisesti soitan tätä kitaraa, että mä usein vaivun jonnekin alitajuntaiseen ja tämä paikka todella paljon ruokki mua vielä enemmän, että mä kävin jossain aika syvällä ja nyt mä oon taas vähän hämmentynyt. Mutta se on mun mielestä just, Jarmo, sun soitossa ja esiintymisessä se kaikista siistein juttu, just kun sen huomaa sen, että se tulee jostain sitä, tai että sen huomaa, että sä vaivut sinne omaan maailmaan ja sitten sä rautat sitä meille. Se on upea maailma ja on ihana päästä sen osalliseksi. Se on just näin ja mun mielestä se on ehkä kaiken taiteen yksi tehtävä. On ehkä taiteilija, soittaja, laulaja, on se minkä alan tavallaan tekijä tahansa, niin ehkä se on vähän semmoinen omanlainen shamaani. Tiedätkö, että sillä on jotenkin niin kuin taiteen kautta mahdollisuus päästä johonkin asioihin käsiksi, mitä ei pysty ehkä sanallistamaan. Joo. Tai ehkä edes näkemään. Ja silti se on kommunikointia ja vuorovaikutusta, että ilman sitä kuulijaa se kokemus ei ole jotenkin kokonainen. Ja se on erityisen tärkeää, jos itse tekee omaa musiikkia, niin se on se kiinnostava hetki, jolloin sen ensimmäistä kertaa ja siitä eteenpäin aina, kun sen jakaa. Koska ei se ole tarkoitus, että se jää sinne kotiin. Ja mua kiehtoo kaikenlainen niin kuin taiteiden välinen niin kuin kommunikointi, että tässä paikassa oli paljon semmoista
mikä inspiroi ja aiheutti sen, miltä se meidän musiikki tänään kuulosti. Niin, eli se tavallaan niin kuin sait myös tältä paikalta jotain inspiraatiota. Hurjasti. Joo, mulla tuli myös semmoinen, kun ensimmäisen kerran kävin täällä museossa ylipäänsä niin kuin katsomassa muitakin näitä teoksia täällä, niin tuli heti semmoinen olo, että täällä pitäisi tehdä joku tilassa liikkuva esitys esimerkiksi kuoron kanssa tai improvisaatioryhmän. Meillä on tämmöinen improvisaatiolauluryhmä kuin Aito. Niin tästä niin kuin tuli heti mieleen, että Aito saisi tästä niin paljon inspiraatiota näistä tiloista ja näistä paikoista. Ja olisi niin upeata niin kuin mennä täällä ympäriinsä ja laulaa tätä tilaa. Me tehdään semmoisia niin kuin tavallaan sillä sabluunalla improvisaatiota sillä ryhmällä, että laula mitä näet, laula mitä koet. Niin just se, että nyt me lauletaan tätä tilaa. Niin täällä on todella paljon semmoista virkettä koko museossa ja monia muitakin upeita teoksia, jotka herätti musta tämmöisiä haluja laulaa niitä ulos. Tosi kiinnostava ajatus. Tulkita niin kuin laulun tai äänen avulla arkkitehtuuria tai visuaalistaidetta. Kuulostaa hyvältä. Ja musta tuntuu, että me ollaan itse asiassa Emmassa pyrittykin siihen, että olisi kauhean kiva itse asiassa kehittää tällaista ideaa eteenpäinkin, koska me ollaan just tämmöisten tilallisten kokemusten taidemuseo ja me ollaan haluttu meidän näyttelyohjelmistossakin niin välillä harrastaa sellaista taiteiden välisyyttä. Ja tietysti tämäkin yhteistyö, että April Jazz-konsertit on Emmassa, niin musta tuntuu, että se on meidän kävijöille ollut aika antoisaa, että se voi niin kuin just toimia niin kuin puolin ja toisin, niin kuin jotain herättää just se taide, mitä näkee, ja sitten musiikki ja toisinpäin ja Joo, ja tavoin. Kyllä, jos jossain tilassa on jotain musiikkia, niin se saattaa niin kuin viedä sen visuaalisen taiteen kokemisen ihan erilaiselle polulle kuin mitä muuten olisi tullut. Se saattaa niin kuin herättää uusia assosiaatioita ja korostaa joitain tiettyjä tunteita. Että Kyllä. Sä kerroit tuossa aikaisemmin, että Daniel Buren ei ollut halunnut musiikkia omaan teokseensa, koska hän sanoi, mitä sun sanat oli, että hän sanoi, että musiikki on niin vaikeaa. Niin mä heti niin kuin assosioin siihen, että ymmärrän ton niin kuin ajatuksen, että se niin vahvasti ohjaa johonkin tiettyyn suuntaan. Joo, hän koki musiikin niin kuin vahvana statementtina, Niin. että hän ei halunnut ottaa niin kuin musiikin kautta ikään kuin kantaa tai tulkintaa niin kuin siihen. Ja kyse oli itse asiassa taiteilijan videosta, jossa mä haastattelin häntä ja kysyttiin, että haluaisiko hän tähän musiikkia ja voitaisiinko me tilata tähän joltakin musiikkia, minkälaista musiikkia, niin ei, mieluummin ei. Ja sitten kuitenkin ilmeni tässä, kun tutustuttiin tuon näyttelyn teon yhteydessä, ja hän oli täällä kokonaiset 3 viikkoa, niin keskusteltiin paljon ja hän ilmeni, että hän itse asiassa rakastaa musiikkia, että hänellä on hirveän voimakas suhde musiikki ja henkilökohtainen suhde. Ja täällä työn lomassa hän kuunteli muun muassa Rossinin oopperaa